jokaiselle. Haluan lähteä aikamatkalle 65 vuotta taaksepäin Haltakylän herätykseen. Jotkut teistä on kuulleet tuosta Haltakylän herätyksestä ja olen kuullut paljon äidiltäni ja isältäni kertomuksia tuosta Haltakylän herätyksestä ja sain myöskin aikanaan jutella Eemeli Nysselän kanssa, mitä ajatuksia hänellä oli liittyen Haltakylän herätykseen ja herätykseen ylipäänsä. Oli hyvin mielenkiintoista kuulla ajatuksia vanhemmilta ja myöskin Eemeli Nysselältä, mitä hän ajatteli siitä evankeliumisviikosta, jossa hän oli mukana. Hän oli viikon kestävässä kokoussarjassa. Ja se oli hyvin mullistava. Mutta ennen kuin menen siihen tapahtumaan, niin haluan tuoda yhden semmoisen hyvin voimakkaan sitaatin, jonka olen joskus aikanaan kuullut jonkun sananjulistajan sanovan. Tämä sitaatti kuuluu näin: maailman suurin tarve tänään on Jumalan vaikuttama herätys. Törmäsin tähän tekstiin tai tähän sitaattiin vuosia sitten ja tähän sitaattiin on kyllä helppo yhtyä. Kun ajattelee esimerkiksi tämän päivän tilannetta tai mitä se on ollut 60 vuotta sitten, niin se sama tarve on yhä edelleen olemassa. Tarvitsemme hengellistä herätystä. Ja itse olen tätä aihepiiriä tutkinut koko elämäni ajan, aivan sieltä nuoruuden ajoista lähtien, aivan sieltä uskoontulosta lähtien, lukenut kymmeniä ja kymmeniä kirjoja. Ja sieltä on löytynyt sitten aika paljon semmoisia samoja piirteitä lähes kaikissa herätykseen liittyvissä kirjoissa, jos olen lukenut näitä esimerkiksi elämänkertakirjoja sananjulistajista ja muutoinkin eri maiden herätyksistä, niin ne tuntomerkit on aika lailla samat. Ensimmäinen tuntomerkki, mikä liittyy todelliseen herätykseen, on se, että ihminen tulee tietoiseksi Jumalan edessä synneistään. Hän tulee syntiseksi, hän herää yhtäkkiä siihen, että minä olen syntinen Jumalan kaikkivaltiaan edessä. Oma tunto herää ja hän saa piston sydämeensä, kun hän saa kuulla Jumalan sanaa. Se käy kohti. Ja synti tulee suureksi. Se kasvaa ja kasvaa. Ja voi tulla rauhattomuutta ja levottomuutta. Kun ihminen tulee tällaiseen tilaan, niin siinä vaiheessa Pyhä Henki kirkastaa Jeesusta syntiselle ihmiselle. Ja Pyhä Henki osoittaa etenkin Jeesuksen sovitustyötä hätääntyneelle ihmiselle. Vain se kelpaa sitten tällaiselle ihmiselle, joka on tullut syntisen paikalle. Ja siinä Pyhä Henki kirkastaa sitten Jeesuksen sovitustyötä. Ja ihminen pääsee sitten rauhaan, kun hän tunnustaa syntinsä ja pyytää Jeesuksen verenpuhdistusta omalle kohdalleen. Ja näin hänestä tulee sitten Jeesuksen oma.
Ja sinä olit kuullut varmaan tämä Raamatun kohdan, joka löytyy raamalaiskirjeestä, missä on synti tullut suureksi. Siellä on Jumalan armo ylenpalttinen. Ne ovat selkeitä tuntomerkkejä herätyksessä. Ihminen tuntee Jumalan edessä itsensä syntiseksi, hyvin suuriksi syntiseksi. Mutta siellä sitten Jumalan armo tulee sitäkin runsaampana. Ja tähän ihminen saa sitten tarttua evankeliumin sanomaan kiinni, Jeesuksen sovitustyöhön, siihen, että Jeesus on kuollut minunkin syntieni vuoksi. Ja tämä kaikki on Jumalan pyhän hengen herättävää työtä ihmisen elämässä. Tätä ei saa aikaa ihminen, vaan se on Jumalan pyhän hengen työtä. Tässä ovat nämä selkeät tuntomerkit, jotka olen löytänyt, kun olen lukenut näitä lukuisia kirjoja läpi. Ja sitten haluaisin tuoda tässä lyhyesti vielä esille herätyksen historiaa 200 vuoden ajalta Euroopassa. Ja herätykset, mitkä on 200 vuoden aikana Euroopassa olleet, niin ne ovat hyvin mielenkiintoisia. Herätykset ovat olleet voimakkaampia mitä edelliset herätykset. Se on lähtenyt näin, että ensimmäinen herätys on lähtenyt vähän niin kuin hiljaisesti, sitten toinen herätys on tullut vähän noussut korkeammalle ja taas edelleen tullut korkeammalle. On aina joka kerta tullut tämmöinen ikään kuin aalto, joka on noussut aina uudelleen ja uudelleen voimakkaampana. Ja sitten siihen on liittynyt tällainen mielenkiintoinen asia, että ennen herätystä uskovat ovat rukoilleet hyvin paljon ja kääntyneet Jumalan puoleen. Ovat saattaneet rukoilla jopa vuosikymmeniä ja Jumala on sitten antanut armossaan tämän herätyksen. Herätyksiin on liittynyt aina tämä ennen herätystä on ollut tämmöinen eräänlainen rukouskampanja tai on ollut rukousryhmiä, joissa on rukoiltu. Se on saattanut lähteä ihan, niin kuin yhdessä herätyksessä kävi näin, että yksi pariskunta, siis huvitelkaa, yksi pariskunta sai semmoisen niin kuin hyvin voimakkaan rukousnäyn ja sen seurauksena sitten he alkoivat sitten rukoilla yhdessä ja sitten tuli toisia aviopareja mukaan ja rukoilivat yhdessä ja pian se levisi. Ja muistaakseni tämä kaltainen herätys oli Britanniassa. Lopulta siinä oli, jolle väärin nyt ihan muistan, niin 10 000 ihmistä, jotka rukoilivat määrätietoisesti sitten herätyksen puolesta. Ja herätys sitten tuli sitten tämän seurauksena. Hyvin pienestä se voi lähteä tämä herätys liikkeelle. Se lähtee rukouksesta liikkeelle. Ja useimmiten sitten yhteiskunnallinen tilanne ennen herätystä on erittäin huono. Ja ne ovat olleet useimmiten rappiotilassa ja yhteiskunnan tila on ollut niin sorkea, että ihmisiä ei käynyt esimerkiksi näissä kirkoissa ja tilaisuuksissa, niin saattaisivat olla hyvinkin tyhjillään pitkänkin aikaa, mutta sitten sen kaiken keskellä sitten on herätys kuitenkin tullut. Tämmöinen herätyksen historia liittyy tähän, mitä olen löytänyt Euroopassa olevaan herätykseen. Ja sitten tulemme Suomeen. Suomessa on myös tämä 200 vuoden aikana herätyksessä mennyt vähän samalla tavalla kuin Euroopassa.
ihmiset eivät käyneet tilaisuuksissa, kirkot saattoivat olla tyhjillään useitakin kuukausia. Ja rappijatila ja väkivalta ja alkoholismi oli hyvin vahvalla sijalla. Ja herätykset sitten on tullut kuitenkin tuonkin tilanteen keskelle. Ja sitten sellainen asia, mikä olin löytänyt, mikä liittyy herätykseen, on se, että joka sukupolven kohdalle on tullut tämä herätyksen aika. Joka sukupolven kohdalle. Viimeisestä herätyksestä on jo enemmän kuin 40 vuotta. Joten Jumala voi vielä armossaan antaa sen vielä, jos me rukoillaan tätä herätystä. Ja nyt sitten tulemme tähän Hautakylän herätykseen. Aikanaan Jaakko Saari, jonka monet teistä tuntee ja tietää, oli tullut aiemmin uskoon ennen, tai siinä on uskoon siinä 60-luvulla tai siinä aiemmin. Ja hän sai sitten hädän kyläläisistä. Ja hänelle tuli sitten ajatus siitä, että hänen pitäisi kutsua Emmeli Nysselä puhumaan ja pitämään tämän viikon mittainen kokoussarja. Ja kun kysyin Emmeliltä vähän tähän Hautakylän herätykseen liittyviä asioita, niin hän mainitsi etenkin Jaakko Saaren rukouksesta näin. Hän rukoili palavasti kyläläisten puolesta. Ja sitten hän totesi minulle, että se ei ollut oikeastaan rukousta, vaan se oli huutoa Jumalan puoleen. Se oli suoranaista huutoa Jumalan puoleen. Hänellä oli todellinen hätä kyläläisistä. Ennen kokousta he rukoilivat yhdessä. Ja sitten Emeli sanoi minulle, että herätykseen liittyy se, että herätyksessä kysellään pelastusta ja siitä, että olenko minä Jumalan lapsi, miten minä voin pelastua, tulla uskoon. Ja sitten Emeli kertoi minulle siitä, että monet ihmiset sielunhoidoissaan kysyivät myös sitä, mitä mieltä Jumala on tästä ja tästä asiasta. Eivätkä he niin varsinaisesti kyselleet sitä, että mikä on sinun mielipide tähän asiaan. Tämä oli minulle semmoinen aika uusi juttu, että voiko olla tosiaan näin, että ihmiset oikeasti kyselee, että miten minä voin pelastua ja sitten kysytään, että mitä mieltä Jumala on tästä asiasta. Näin Emeli oli sen kokenut noissa sielunhoitotilanteissa, ei ainoastaan tuolla Hautakylällä, vaan myöskin muualla päin. Sitten hän mainitsi, että Jumala ei jaa kunniansa. Ja olen ymmärtänyt, että Emeli tarkoitti tätä sillä, että herätystä ei voi omia itselleen, ei mikään kirkkokunta tai seurakunta. Ja jos sen ottaa kunnian itselleen, niin herätys usein sitten sammuu. Ja siinä Jumala on hyvin tarkka. Ja muutenkin hänen ajatuksensa herätyksestä oli vähän samoja, mitä minullakin on ollut tuossa, mitä kerroin tuossa alussa. Eli sen, että Jumala vaikuttaa ihmisessä synnin tuntoa ja myös armon ikävää ja myöskin armon kirkastumista. Ja herätys on Jumalan pyhän hengen työtä, ei ihmisen. Aitossa herätyksessä ihmiset tulevat synnin tuntoon ja löytävät Jeesuksen antavan rauhan. Ja syntien tunnustaminen Jumalalle tuo rauhan, jonka Jeesus lahjoittaa.
ja Jeesus antaa anteeksi ja antaa rauhan. Nämä ovat niitä perusajatuksia, mitä liittyy sitten tähän herätykseen. Ja nyt tässä syksyn aikana löysin isän pitämäni puheen yläkerran vaatekaapista. Minä en tiedä, miten se sinne oli päättynyt, tämä isän pitämä puhe. Tämä on kohtaaksi kirjoitettu puhe. Ja tämä on sen verran hyvä puhe, että haluaisin lukea tämän koko sivun. Ja isäni on pitänyt tämän puheen jossakin sana- ja rukousillassa 1995. Mä luen tämän nyt kokonaisuudessaan. Me olemme tulleet sana- ja rukouksen iltaan ja minä olen vakuuttunut siitä, että Herra tahtoo kohdata sinua tänä iltana. Ja kysyä sinulta, mitä tahtoisit, että sinulle tekisin. Jumalan tahto on se, että hän tahtoo pelastaa ihmisen, antaa synnit anteeksi. Minulle tämä pelastusasia tuli hyvin polttavaksi vuonna 1960. Koko kesän olin ollut herätyksen tilassa, enkä rohjennut paljon käydä seuroissa, kun sana kävi niin kohti. Aina yllytin vaimoa menemään ja itse luin Raamattua kotona salaa sen vuoksi, että olimme menneet naimisiin 3 vuotta sitten ja ajattelin, että mitä tuo vaimo minusta ajattelee, menetän kasvoni ehkä. Sitten alkoivat Soinnissa seurat ja Raamattuopiston evankeliumisviikko lokakuussa. Silloin minulle selvisi, että ihminen ei voi pelastua muutoin kuin Jeesuksen sovitustyön tähden yksin armosta. Ottamalla tämä armo vastaan henkilökohtaisesti ja minäkin voin pelastua nyt laulaa. Muistan päivää autuosta, jolloin Jeesus löysi mun synteen tähden tuomitun tilastani kauheasta, nosti minut olalleen, otti aivan omakseen. Mutta nyt, mikä on tilanne tänä päivänä minun kohdallani? Iloitsen siitä valtavasti, että Jeesus on ollut uskollinen nämä vuodet, kohta 35 vuotta. Lankemuksia on tullut. On ollut ilonpäiviä, mutta myös kyynellatsukin on tullut totuksi tällä tiellä. Jäljelle on jäänyt ainoastaan Jeesuksen sovitustyön kautta hankittu voitto. Ja hänen voitostaan mekin saamme olla osallisia tänä päivänä. Me olemme tulleet tähän iltaan ehkä monin murheen, sairauden ja jopa toivottomuuden kanssa. Toivoin, että jospa täältä saisin jotakin lohtua ja toivoa tähän tilanteeseen. Olet tullut aivan oikeaan paikkaan. Juuri tällä armoalttarilla ja siellä penkissä istuessasi. Hän tahtoo vakuuttaa sinulle Jesaja 59 ensimmäisen jakeen sanoin. Ei Herran käsi oli lyhyt pelastamaan, eikä hänen korvansa kuuro kuulemaan. Hän tahtoo antaa rauhattoman sydämen ja ilon silloin murheenkin päivinä. Kun hän saa olla tie, totuus ja elämä, niin ihminen ei ole levoton. Hänellä on perustieto siitä, että minun Jeesukseni valvoo ja minulle ei tapahdu mitään ohi sen, mikä oli minun parhaakseni. Mutta tämä ei anna meille lupaa uskoa elämässä holtittomaa elämään, vaan tämä elämän tie on kilvoituksen tie. Ja tällä tiellä on pantava synti pois. Liian paljon tänä päivänä ihmiset kantavat taakkoja, jotka eivät kuulu Jumalan lapselle, vaan ne on tuotava armoalttarille Jeesuksen veren puhdistettavaksi. Jos me tunnustamme syntimme, on hän uskollinen ja vanhurskas ja antaa syntimme anteeksi ja puhdistaa meidät kaikista vääryydestä. Hän Jeesus odottaa ja hänen omansa valvoisivat ja odottaisivat häntä, sillä vain ne, jotka valvovat ja odottavat, kuitenkin käsi aurassa ja sydän taivaassa. Ja tämän valvomisen tekstiin sitten, mikä
Raija luki alussa, niin isäni totesi lopuksi, ja siihen kuuluu, että me olemme valveilla, kun Jeesus saapuu. Kun luin tämän puheen syksyllä, niin ajattelin, että tämä pitää kyllä saada jossakin tilaisuudessa lukea, ja nyt se tilanne annettiin. Se oli hyvin vaikuttava puhe, mikä isäni aikanaan on pitänyt. Ja tuosta Hatakylän herätyksestä vielä sen verran, että tuon viikon aikana ihmisiä kävi noin 100 ihmistä sielunhoidossa. Monet uudistuivat uskossaan ja moni sai lähteä tälle uudelle tielle. Moni sai tulla uskoon. Ja isäni tuli siinä herätyksessä, ja isäni ja äitini tulivat samana iltana uskoon. Vähän erikoista tietä, nimittäin se ei tapahtunut siellä kokouspaikalla, vaan kodissa. Emmelille oli kerrottu, että vanhempieni kotiin voi tulla vielä kokouksen jälkeenkin. Ja hän oli sitten tullut ja he rukoilivat sitten yhdessä erikseen sitten ensin isän puolesta ja sitten äidin puolesta. Ja tuo päivämääräkin on tiedossa, se on 11.10. eli lokakuun 11. päivä. Ja se on sattumaisin myöskin minun syntymäpäiväni. Synnyin itse 71 vuonna, niin isäni ja äitini tuli vuonna 1960 uskoon. Että oliko siinä sattumaa vai ei, mutta se on helppo muistaa, milloin he tulivat uskoon. Haluaisin tässä vielä tuoda Raamatun tekstiä herätyksestä. Ja Joonaan kirjassa 3. luvussa Joonalle annettiin tehtävä ja hänelle annettiin kehotus mennä Niiniveen kaupunkiin ja julistaa Herran sana. Joona kuitenkin oli lähtenyt sitten eri suuntaan ja valas oli nielaissut hänet ja hän oli 3 päivää ja 3 yötä meripedon vatsassa, kunnes sitten Herran käskystä sitten Joona tuli valan vatsasta ulos kuivalle maalle. Ja hänelle tuli tämä sana: nouse ja mene Niiniveen, siihen suureen kaupunkiin, julista sille se sanoma, jonka minä sinulle puhun. Niin Joona nousi ja meni Niiniveen Herran sanan mukaan. Niinive oli suuri kaupunki Jumalan edessä, laidasta laitaan 3 päivän matkaa. Joona alkoi kulkea kaupungissa ensimmäistä päivämatkaa ja julisti kulkiessaan: vielä 40 päivää ja Niinive hävitetään. Niiniveen miehen uskoivat Jumalaan, kuuluttivat paaston ja pukeutuivat säkkeihin, niin suuret kuin pienet. Kun tieto tästä saavutti Niiniveen kuninkaan, hän nousi valtaistuimeltaan, riisui iltaan viittansa, verhoutui säkkiin ja istuutui tuhkaan. Sitten hän antoi kuuluttaa Niiniveessä kuninkaan ja hänen ylimystönsä käsky kuuluu: älkööt ihmiset, älköötkä naudat, lampaat ja muut eläimet edes maistako mitään ruokaa tai juoko vettä. Älkööt eläimet käykö laitumella, olkoot ihmiset ja eläimet säkkeihin puettuina ja huutakoot väkevästi Jumalan puoleen. Kääntykööt he itse kukin pois pahalta tieltä ja hylätköö väkivallan, joka tahraa heidän käsiään. Kenties Jumala vielä katuu päätöstään ja kääntyy vihansa heppusta niin, ettemme tuhoudu. Kun Jumala näki heidän tekonsa, että he kääntyivät pois pahalta tieltään, Jumala katui sitä pahaa, minkä oli sanonut tekevänsä heille, eikä toteuttanut sitä. Joona oli saanut Herran sanan ja hän oli mennyt Niiniveen julistamaan, että vielä 40 päivää niin kaupunki tuhoutuu. Mikä oli heidän reaktionsa? He uskoivat tuon sanan. He uskoivat, että tuo, mitä Joona puhuu, on varmasti totta, sillä he tiesivät, että tämä elämän malli, missä he olivat,
eivät voi johtaa muuhun kuin tuhoon. He kääntyivät, tekivät parannusta ja alkoivat paastota ja pukeutua säkkeihin. Tässä on aika erikoinen asia sekin, että myöhemmissä jakeissa sanotaan kuninkaan käskystä myös eläimetkin piti panna säkkeihin. Vähän semmoinen erikoinen kohta. Ja se voi kuvastaa sitä, että he olivat aivan tosissaan tuon parannuksen suhteen. Ja Jumala näki heidän tekonsa ja he kääntyivät pois pahalta tieltään. Ja Jumala katui sitä pahaa, jonka oli sanonut tekevänsä eikä toteuttanut sitä. Niin tuo kansa sitten säästyi tuholta 40 vuoden ajaksi. 40 vuotta myöhemmin se sitten tapahtui. Ja tuo joukko ei ollut mikään pieni. Siellä Joonan kirjan aivan siellä lopussa sanotaan, että tuo väkimäärä oli 120 000, jotka kääntyivät Jumalan puoleen. Niinipä sai armon, tuomio siirtyi. Näin Jumala toimii yhä tänäänkin. Myös Suomenkin kansan kohdalle on paljon tullut sanomia siitä, että tuomio on tulossa. Ja kun ajattelee tämän päivän elämänmenoa, niin on helppo uskoa siihen. Meidän tehtävämme uskoville on rukoilla, että Jumala vielä armossaan säästäisi Suomen kansan. Että Jumala antaisi vielä armossaan herätyksen keskellemme. Alkaen meistä Jeesuksen omista. Haluaisin tässä vielä tähän loppuun ottaa yhden Raamatun kohdan. Tämä löytyy toisen aikakirjan luvusta ja 7. luvusta ja 14. Tai oikeastaan voisin lukea 12 ja 14. Ja minä olen kuullut sinun rukouksesi ja valinnut tämän temppelin paikaksi, jossa minulle uhrataan, jos minä suljen taivaan niin, ettei tule sadetta, tai jos käsken heinäsirkkojen syödä maan kasvun, tai jos lähetän ruton kansani keskuuteen. Mutta minun kansani, jota kutsutaan minun nimelleni, nöyrtyy ja rukoilee ja etsii minun kasvojani ja kääntyy pahoilta teiltään, niin minä kuulen taivaassa, annan anteeksi sen synnit ja teen sen maan jälleen terveeksi. Erityisesti tämä 14 jae, joka on, kutsutaan minun nimelleni, minun kansaani, nöyrtyy ja rukoilee ja etsii minun kasvojani. Etsitään Herran kasvoja. Minulle henkilökohtaisesti tämä herätykseen liittyvä teema on tuonut paljon ajatuksia. Onko meillä herätyksen janoa, tai onko minulla herätyksen janoa? Rukoilenko minä herätyksen puolesta? Rukoilenko, että Herra aloittaisi sen minun sydämestäni? On sanottu, että kun yksi syttyy, niin syttyvät muutkin. Sitten on myöskin sanottu, että jos uskovat heräävät, niin maailmakin herää ja kääntyy Jumalan puoleen. Rukoillaan sitä, että Jumala saisi sytyttää meidät uudelleen, jotka olimme olleet jo vuosikymmeniä uskon tiellä. Meidän ei tarvitse muistella menneitä, me elämme tätä päivää ja yhä tänäänkin me tarvitaan tuota herätystä keskellemme. Rukoillaan sitä, ystävät, omalle kohdallemme ja tältä lähteköön tuli leviämään ympäri maakunnan. Amen.
Kiitos Juhalle musiikkia, kiitos.